Eduskunnan täysistunto alkaa. Suoritetaan nimenhuuto. Päiväjärjestyksen toisena asiana on pääministerin valinta. Tasavallan presidentti on 6.6.2019 päivätyllä kirjelmällään antanut eduskunnalle Suomen perustuslain 61 pykälän 2 momentissa tarkoitetun tiedon pääministeriehdokkaasta. Kirjelmä on saatettu eduskunnan tietoon jakamalla se edustajille. Työjärjestyksen 65 pykälän 1 momentin mukaan asia on pantava pöydälle johonkin seuraavaan täysistuntoon. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia pannaan pöydälle tänään pidettävään toiseen täysistuntoon. Asia pannaan pöydälle seuraavaan tänään 6.6.2019 pidettävään täysistuntoon. Eduskunnan seuraava täysistunto on tänään torstaina 6.6.2019 kello 12.15.